Morjesta kaikille, se on Mäkönen täällä ja tässä videossa mä en vaan palaa Bedwarsia ja jutella teille. Joo, tosiaan tää idea tähän tuli kommentista, joka mulle laittoi Lepa. Kiitti muuten Lepa, se meidän yhteisvideo edelleen mun kanavan toisiksi katsotui video, joten kiitos siitä. Mut Lepa laittoi viestiä, että mun pitäisi tehdä semmonen tavallaan niinku story time video, tai semmonen missä mä vaan puhun ja pelaan Bedwarsia. Ja mä oon itseasiassa ajatellut ennenkin tehdä tämmösen, mut sit mä en oikein tiedä miltä, mistä mun pitäisi puhua. Mä itseasiassa kysyin siinä kommentissa, että mistä mun pitäisi puhua ja Epeli vastasikin siihen, että jostain mitä mun elämässä on tapahtunut, mutta mun täytyy sanoa, että kun istuu koko ajan sisällä ja pelaamassa videopelejä, niin mun elämässä ei tapahdu ihan kauheasti asioita. Mut silti en mä tiedä, mä ajattelin, että mä voin tehdä tämmösen videon ja yrittää jotain tässä samalla keksiä, mistä puhua. Ensin mä voin puhua siitä, että mä en ikinä pelaa solo Bedwarsia, jos mä en tee videoita. Siis mä pelaan aina duplesia tai jotain, koska siis, kuten mä oon mun mielestä aikaisemmissakin videossa sanonut, niin se on paljon mukavampaa, kun vastuu voidaan jakaa jollekin toiselle, niin kaikki ei aina sun viikossa, voit syyttää sun tiimiläistä, kun sä et itse osaa pelaa. Paras asia. Mutta joo, tämä kanava saattaa itse olla, mutta nämä kanavan ekat videot alkaa kohta tuossa kesällä olemaan 3 vuotta vanhoja, joka on sinänsä aika crazy ajatella. 3 vuotta mä oon jaksanut tehdä näitä videoita enemmän ja vähemmän aktiivisesti. Mutta silti tää on ihan yhtä hauskaa. Enkä mä tiedä, onko mun sisältö ihan kauheasti muuttunutkaan, tietenkin vähän ehkä paremmin editoitu, mutta mä oon samoja juttuja, mä silti tunnen tekemään. Mä ostin just 3 gappia, vaikka mulla ei ole Iron Armoreita. Sama on viisas syksyllä. Mä myös huomasin, että mulla alkaa lähestyä pikkuhiljaa nämä mun videomäärät. 100 videota. Mulla on tällä hetkellä joku 90 jotain. Mä ajattelin, että mä voisin silloin tehdä jonkun video, missä vaikka kertaa, mitä tällä kanavalla on tapahtunut siinä 100 videon kohdalla. Mikä on ihan kiva. Mä tykkään katsoa niin kaikki vanhoja juttuja takaisinpäin. Nostalgia on kiva asia, vaikka ne asiat, mitä mä oonkin tehnyt, aika kringei. Ja varmaan tulee olemaan nääkin asiat, mitä tälläkin hetkellä tee tulevaisuudessa, mutta ketä kiinnostuu, ketä? Mut joo, semmonen video luultavasti on luvassa, jos millään muistan sellaisen tehdä. Muutenkin ihan parasta, kun kommentteihin tulee videoidea. Siis niinku siinä on se vaikein osa videon tekemistä jo tehtynä valmiina. Oikeesti. Hyvän idean keksiminen on tosi vaikeeta. Eikä mä aina julkaisekaan videot, mitkä on mun mielestä välttämättä silleen hyviä ideoita, ne on semmosia ok-ideoita. Mut siis niinku ideoiden keksiminen on vaikea osa tehdä. Niinku vaikein osa YouTube-videoiden tekemistä mun mielestä. Mä voisin tehdä kaikkia niitä Minecraft, mutta jotain videoita, mutta mun mielestä en mä tiedä, kyllä niillä saisi varmaan näyttökertoja, mutta mun mielestä niitä olisi tosi tylsä tehdä. Sen takia mä teen näitä Bedwars-videoita, tää on mun mielestä ihan hauska pelimuoto, niin yhtä hyvin voin tätä pelata. Tässä kun nyt yritän miettiä, mistä puhua, niin eikö? Täytyy sanoa, että ei tuu mitään mieleen. Jos teillä on jotain ehdotuksia, jos te haluatte vaikka kuulla mun mielipiteitä jostain asiasta, niin joo, niitä mä voin sanoa. Mutta niin kuin, jos mun pitäisi vaan kertoa joku story tää mun elämästä, niin ei mulle oikein tuu mitään mieleen. Mitenköhän tälläkin viikolla olisi tapahtunut jotain hullua ihmeellistä, en mä tiedä. Meillä oli motikassa todennäköisyyslaskuja, kuulostaa ihan kivalta. Mä siis opiskelin lukiossa, jos joku ei tätä viennyt. Mutta niin, elämässä ei tapaukkaasti mitään, jos menee vaan koulu, syönti, nukkuminen ja peliin. Ei siinä ihan kauheasti tapahtu. Tietenkin peleissä on jotain hauskaa juttuja, mutta yleensä ne on jotain klippejä. Jos te haluatte, niin mä voin joskus tehdä video, missä mä näytän teille tai laitan niinku klippejä yhteen jostain muistakin peleistä, mitä mä pelaan. Koska mä, vaikka sillä saattaa tuntua, niin mä pelaan muitakin pelejä kuin Minecraftia aina välillä, niin niistä tulee ihan hauskoja klippejä. En tiedä, olisiko tuo punainen, on se lähtenyt Bridgettalta jo vähän arvelenkin. Kuka sillä obsidiania, mä toivon, että ei. Se on kyllä käynyt midissä, että yhtä hyvin voi olla. Jos mun ääni muuten mennä vähän lähtee, se johtuu siitä, että mä heräsin tossa vähän aikaa. Aion kohta lähdössä just nimenomaan sinne mielenkiintoiseen kouluun, missä tapahtuu niin paljon mielenkiintoisia asioita. Mistä se siihen tuli? Mä olin ihan vitosessa ja miekkäkin meni jonnekin, okei. Jos te haluatte, mä voin tehdä vaikka tämmösen sarjan, mikä on tavallaan niinku Bedwars-kommentaari, mutta nimenomaan. Te kysyttekö mun mielipiteet johonkin asiaan tai jotain kysymyksiä. Tavallaan semmosia, ehkä niinku Q&A-tyylisiä, mutta semmosia kysymyksiä, mihin voi vastata ehkä vähän pidemminkin. Niin mä voin kyllä tehdä tämmösiä videoita, koska mä tiedän, että jotkut varmasti tykkää tämmöistä vähän rauhallisemmasta videosta enemmän kuin jostain challengeista sun muista. Itse sillä on hyvät kamat. Saattaa käydä huonosti. Bro, se kuuli tuo panda mage, okei. Mun siltä vähän tyhmää. Mä olisin käy hakemaan vähän timantteja, niin mäkin voin pärjää sille taiteessa. Sillä kuitenkin kestää hetkeä, joka tuolta tullut. Mikäs sillä oikein? On se tässä. Mä mietin, että mikäs sillä oikein oikeastaan. Menikö se mennäkin midiin täältä? Te silti voitte miettiä, vaikka me saatiin siihen 2 hittejä ennen.
Sharpness Iron miekkaa vaan liikaa. Onks mulla Iron Armorit? On mulla, piti vaan varmistaa, koska vähän tuntui, ettei ois ollut. Tuli tossa aikaa sitten toi Bedwars-update, mä en oo vieläkään tottunut siihen, että nämä miekat oikeesti niinku korvaa sen niinku paremmalla miekalla siihen oikeeseen slottiin. Toi taas yritti jotain fireballia tai jotain, mut se ei nyt ei oikein osaa. Se säikähti niin paljon sitä, että se ei ottanut KB, että se vaan käveli pois sillalta, okei. Okay. Okei, okay, sillä on Obsidian, se on muuten vaan käynyt midissä tekemässä. Mä tein, ehkä se kävi tappaa jonkun siellä. Herranjestas, se on ihan hullun kombo. Mut joo, tässä videossa ei ehkä puhuttu ihan kauheasti oo puhuttu mistään, mutta jotain ideaa, mitä mä oon heitellyt, että jos te haluatte, että mä puhun jostain asiasta, niin voihan mä totta kai puhua, mutta niin. Mie omaan niitä omia tarinoita ei ihan kauheasti löy. Mä voin ruveta vaikka teidän parisuhden neuvojaksi tai jotain. Ihan sama. Mitä haluttekaan katsoa? Kertokaa mulle kommenteissa. I should be dead. Mä oon samaa mieltä. Okei, nyt se kuolee, eiks niin? Joo, nyt se on kuollut. Let's go. Sillä oli 8 emeraldia. Toi oli tosiaan tämmönen, itse asiassa aika tosikin lyhyt video, mutta en mä tiedä, haittaako se teitä. Kertokaa mulle, mitä te haluatte, mistä te haluatte, että mä puhun kommenteissa. Ja muutenkin videoita saa totta kai kertomaan, arvostan niitä tosi paljon. Ja luen kyllä kaikki kommentit, ihan sama, mitä te sinne laitat. Mutta eikä siinä. Muistakaa tilata, ettei vilkui pääse ohi. Muistakaa tykätä, niin en mä tiedä, mulle tulee hyvä mieli, että tykkäät tästä videosta, jee. Ja niin, eiköhän ne vain ensi videon taistelun parissa, se sitten vaan moi. Moi.